Morjesta. Mun nimi on Aljomar, toinen Galerio.io on perustajista. Ollaan tekemässä maailman parasta talouden suunnitteluraportointisoftaa kassavirta kärjellä. Meidän softa on suunnattu ohjelmistoyrityksille sekä sitten ohjelmistokonsulttiyrityksille, asiantuntijapalveluyrityksille. Mitä monimutkaisempi sun laskutus on, laskutus toistuvuuksien suhteen, maksuehtojen suhteen, alvien suhteen, sitä helpommin sä saat Galeriolla suoraan sitten sieltä kassavirtaennusteen ja näet, että miten sun kassa kehittyy. Tämän päivän mikrosparrissa muutamista rooleista, joita startupin ei pidä pitkään aikaan, ehkä ei koskaan rekrytä. Ja mä puhun tästä sen takia, että niin monta kertaa on nähnyt, että mietitään semmoisia rooleja, jotka ei tuo mitään arvoa startupille alkuvaiheessa. Ja alkuvaiheessa tarkoitan nyt sitten ennen kuin ollaan jossain skaalaamisvaiheessa, niin kuin tässä kontekstissa. 1. IT-tuki. Mun mielestä ihmisten pitää olla sen kaliberin ihmisiä, että ne pystyy selvittämään itse niitä ongelmia IT:ssä ja tietokoneessa. Että jos sulla on semmoista porukkaa, joka tarvitsee vielä IT-tuen, niin sitten ehkä sulla on ihan väärä porukka. IT-tuki tulee vasta sitten, kun sulla on useita kymmeniä, että se on satoja ihmisiä töissä ja tietokoneet ei toimi, niin voi odottaa, että kaikki osaa sitten printeriä asentaa. Mutta lähtökohtaisesti pitää olla sellaisia laitteita, joita ihmiset pystyy itse käymään läpi ja pitämään niin kuin kunnossa ja selvittämään sitten, jos joku ei toimi, niin soittamaan jonnekin ja hoitamaan asiaa niin sanotusti. Ei kannata ottaa tuossa mitään semmoisia ylimääräisiä kustannuksia. Sitten toinen HR-päällikkö. Ja miksi mä sanon tässä on se, että usein startupissa niin ensin on 10, 20, 30 ihmistä. Se on ihan sikapieni määrä suhteessa palvelualaan. Ei ole mitään järkeä, että HR-tyypit tulee miettimään ja tekemään hirveän monimutkaiseksi ja asiaa tulevaa kuollutta painoa. HR vasta sitten, kun tehdään vasta kunnolla iso yritystä, niin sen jälkeen HR alkaa vasta tuottamaan arvoa. Ja syy, miksi mä sanon näin, on se, että rekrytointi on tosi helppoa, mutta se, että miten joku tuottaa jonkunlaista arvoa, on se sitten monetaarista arvoa tai jotain muuta arvoa, tavoiteltavaa arvoa, niin on oikeasti todella vaikeaa. Ja semmoinen lisääminen on helppoa, mutta arvon tuottaminen on vaikeaa. Ja sitten founderit ei yleensä ymmärrä sitä, että kun tulee lisää resursseja, niin tulee myöskin johtamiskuormaa. Tulee semmoista kauheita kohinaa, kauheita sähläilyä, itse aiheutettuja ongelmia. Ja sitten on se, että aina jokainen työntekijä pyrkii toimimaan siten, että hän oikeuttaa oman työnsä. Sitten mitä enemmän työntekijöitä on, mitä erilaisia rooleja ja ammattiryhmiä on, sitä vaikeampi foundereiden on ymmärtää, että kuinka hyvin nämä henkilöt tekee työnsä. Kuinka paljon he tekee, kuinka hyvin he tekee, mitä he saa aikaan. Miksi? Koska se on usein rekrytään se ensimmäinen, jolla ei ole mitään referenssiä niin kuin toista. Harvemmin kahta HR-päällikköä rekrytoidaan sitten. Sitten projektipäällikkö, sama juttu alkuvaiheessa, aivan absurdia. Sen takia, koska on tärkeää, että founderit ja ne ensimmäiset työntekijät niin oikeasti sykkii sitä asiakkaan iholla ja ymmärtää, koordinoi. Heillä on paljon semmoista kirjoittamatonta niin kuin piilevää tietoa ja heidän on pakko tavallaan saada tavallaan katalysoitua tiimissä sekä tiimin puolelta että sitten asiakkaan puolelta, että miten asioita ratkaistaan. Sen takia, jos sä laitat hirveän alkuvaiheessa jonkun projektipäällikön, niin saattaa mennä vaikka 2 vuotta ennen kuin ymmärtää, mitä ollaan tekemässä. Sitten ehkä kontroversiaali markkinointipäällikkö. Miksi markkinointipäällikkö ei vielä varsinkaan hyvin alkuvaiheessa on se, että jos yritys ei tunne omia asiakkaitaan eikä tuotekaan kovin matuuria, sitä yrittää sitten markkinoida ja yrittää saada liidejä, niin siinä menee se koko homma harakoille. Eli taas tullaan kustannukseen, mutta ei saada mitään aikaan. Eli kaikki nämä mun neuvot oli nyt tässä niinku relatiivisia. Ja sitten toki viimeisenä myöskin sitten juristi. Meillä meni varmaan mä en osaa sanoa, meillä meni loppuvaiheessa varmaan satoja tuhansia euroja juristimaksuihin. Me mietittiin, että pitäisikö meidän hankkia juristi, mutta ei kannata, koska se tuo vaan byrokratiaa ja komplisoi asioita ja rupeaa tavallaan sitten lainausmerkeissä niin kuin tuottamaan ongelmia, joita itse sitten ratkaisee. Eli mun pointti on se, että
yrityksessä kaikki asiat pitää pitää tehokkaina. Nämä on kaikki relatiivisia neuvoja, mutta tehokkaana sillä tavalla, että yritys oppii itse ratkaisemaan niitä ongelmia lennosta. Ja vasta sitten, kun yritykselle tulee niin kovaa kasvua, niin paljon myyntejä, että sillä on rahaa laittaa spekulatiivisiinkin niin kuin ammattiryhmiin, vaan sen takia, koska se kitka siellä on niin massana niin iso, niin silloin kannattaa tommosia harkita. Sama juttu on sihteerien kanssa. Eli monella founderilla on semmoinen ajatus, että olisipa oma sihteeri tai joku tämmönen johdon assistentti. Ne on suoraan saatanasta. Ja se syy on siinä, että jälleen kerran tulee ryhmä, ammattiryhmä, jota pitää tulla johtaa, joka toimii portinvartijana, joka hidastaa ja on filterinä tiedonkululle ja ottaa roolia siellä. Ja sitten kysymysmerkki on se, että onko todellista arvoa. Eli se, mitä mä yritän tässä nyt epätoivoisesti kertoa, on se, että jos yrityksissä on hirveän monia erilaisia ammattiryhmiä, useimmiten niitä hankitaan vain yksi, jolloin on vaikea tietää, että onko tämä henkilö nyt kyvykäs vai ei. No toinen asia on sitten se, että ihmiset oikeuttaa olemassaolonsa aina, eli he rupeaa tekemään tai ovat tekevinään jotakin ja on hyvin vaikea johdolla saada sitä kontribuoimaan niin kuin jollakin tavalla, että se tuottaisi todellista panosta. Kolmas on se, että kun tulee lisää ihmisiä, se vaatii myös johtamista ja huomaat, että nyt kun on erilaisia ammattiryhmiä, niin pitää johtaa sitten sitä kontekstia ja sisältöä eri tavalla ja nyt välttämättä siihen ei ole valmiuksia. Ja sitten 4. Esimerkiksi tähän sihteerin valintaan isossa yrityksissä on toki vielä sihteereitä, pienemmissä ei oikeastaan enää ole. Sivukommentti, että Applella on kuulemma sihteerillä, Applen toimitusjohtajan sihteerillä on sihteeri, mutta se onkin jo aika kaukana sen kokoluokan firma. On tosi vaikeaa saada näitä ihmisiä niin kuin sitten rullaamaan sillä tavalla, että se oikeuttaisi heidän työnsä niin kuin taloudellisesti. Ja tämän takia startuppien pitäisi olla tosi niin kuin aggressiivinen sen suhteen, että palkkaa uusia ammattiryhmiä, nyt näiden perinteisten myyjä, devaaja ja sitten founderit jälkeen, varsinkaan alkuvaiheessa. Ja sitten toiseksi muistaa se, että lisää ihmisiä tuo lisää johtamiskitkaa. Ja paradoksi onkin sitten, että joskus pienempi porukka saakin aikaan enemmän kuin se isompi porukka. Ihan vaan sen takia, kun siinä on sitten toivon mukaan saatu sellaiset ihmiset, jotka ymmärtää sen mission, ymmärtää mitä pitää tehdä ja on kunnianhimoisia ja haluaa näyttää oman paikkansa siinä sotureiden joukossa. Tämä oli tämän päivän Nikko Sparri.